Eli mä oon tosiaan siellä HUSin kulttuuripsykiatrian puolella. Se on semmoinen aika uusi yksikkö. Mä oon ollut siellä nyt vuodesta 2014 ja pääasiassa siis tutkin, arvioin maahanmuuttajataustaisia potilaita. Sitten meillä on jonkin verran myös kuuroja potilaita siellä. Ja meillä on aktiivisessa käytössä tämä kulttuurinen haastattelu, joka on mun mielestä tosi hyvä työkalu. Niin kuin tässä oli aamullakin jollain luennolla puhetta, että joskus siitä kulttuurista on vähän vaikea niin kuin kysyä, saada semmoista otetta, että jos kysyy potilaalta vaan, että miten kulttuuri vaikuttaa terveyteesi, niin harvoin he pystyisi, eihän kukaan meistä varmaan pystyisi jäsentynyttä vastausta siitä vaan tuottamaan, niin tässä on niin kuin semmoinen työkalu, jolla siihen voi päästä jotenkin kiinni tähän teemaan. Ja tässä on tämä esityksen rakenne. Mä ajattelin, että taustaksi kuitenkin, että vähän tajuin sitä ideaa tästä haastattelusta, niin ihan muutamia tämmöisiä yleisiä kulttuuripsykiatriaan liittyviä asioita ja sitten vähän sen haastattelun historiaa ja taustaa, sen kehittämistyötä ja sitten ihan se sisältö ja se käytännön toteutus. Tässä oli jo aamullakin useita kulttuurin määritelmiä, niitä on varmaan niin kuin aivan lukematon määrä, eikä mulla ainakaan mitään yhtä näppärää määritelmää. Yksi määritelmä on se, että kaikki mikä ei ole luontoa, niin on kulttuuria. Mä ajattelin jotenkin, että oleellista on se, että se on meidän ihmisten tuottamaa ja tulkitsemaa, jakamaa ja se muuttuu koko ajan ja saa erilaisia merkityksiä eri aikoina eri paikoissa, että se ei ole mikään semmoinen staattinen kokonaisuus. Ja sitten etnisyys taas viittaa ehkä enemmän sitten niin kuin tämmöiseen ryhmiin ja etninen identifioituminen siihen, että mihin ryhmään kokee kuuluvansa ja mihin muut määrittelee. Myös etninen identiteetti on semmoinen asia, joka voi jossain määrin muuttuakin sitten tai ja voi olla myös monia etnisiä identiteettejä. Tässä on nyt hyvin tälläin pelkistetysti joitakin esimerkkejä siitä, että miten kulttuuriset tekijät voi olla yhteydessä psyykkiseen oireiluun. Ja nämä koskee nyt tietysti ihan yhtä lailla niin kuin meidän suomalaissyntyisiä potilaita kuin maahanmuuttajataustaisia potilaita. Ja joskus kulttuurinen tekijä voi olla kuormitustekijä. Tässä jossain aikaisemmassa puheenvuorossa viitattiin esimerkiksi kunniaan liittyviin käsityksiin. Mä ajattelin, että ne voi joskus olla semmoinen kuormitustekijä, joka laukaisee tämmöisen psyykkisen oireilun. Mä usein käytän esimerkkinä syömishäiriöitä, että, jotka on varmasti hyvin monitekijäisiä, mutta yhtenä laukaisevana tekijänä voi olla tämmöinen kulttuurissa vallitseva kauneus, ihanne ja käsitys oikeanlaisesta vartalosta. Sitten se sairauskokemus, se on paljon niin kuin henkilölle itselleen muutakin kuin vaan ne oireet tai se häiriön nimi, että se mitä kaikkea siihen sairauskokemukseen kuuluu ja minkä luonteisesta ilmiöstä ajatellaan, että on kyse. Että henkilö voi mieltää, että kyseessä on tämä niin kuin lääketieteellinen ongelma tai enemmänkin sosiaalinen tai hengellinen ongelma. Sitten oireiden ilmeneminen samalla lailla kuin fyysistä kärsimystä, niin myös psyykkistä kärsimystä ilmaistaan vähän eri tavoin eri paikoissa, eri kulttuurisissa ympäristöissä. Ja sitten on tämä oireiden tulkinta, mikä on mun mielestä aina mielenkiintoista, että miten ihmiset tulkitsee sitä, että mistä oikein on kyse. Ja siitä mulla on tuossa seuraavassa slaidissa sitten vähän tarkemmin. Selviytymiskeinot, mistä haetaan apua, minkälaisiin keinoin yritetään lievittää sitä ongelmaa. Sitten ympäristön reaktio. Joskus se on semmoinen niin kuin keskeinen tuki, se yhteisö. Ja joskus taas käy niin, että psyykkisen oireilun takia jää pikemminkin sen yhteisön ulkopuolelle. Tässä on aikaisemmissa puheenvuoroissakin ollut puhetta, niin se voimakas stigma ja varsinkin semmoinen pelko siitä leimautumisesta on joskus tosi tiukassa. Ja sitten se, että minkälaista hoitoa toivotaan, mikä tuntuu sopivalta, miten se vaikuttaa, niin siihen usein kulttuurisilla tekijöillä on vaikutusta. Tässä on tosiaan nyt tämmöisiä tapoja tulkita
tulkita oiretta tai sairautta. Nämä yhdessä kanadalaisten tutkimuksesta niin kuin tämä jaottelu, mutta nuo esimerkit mä vaihdoin sillä, että ne on mun hiukan muokattuna mun omilta potilailta. Ehkä perinteisesti on ajateltu tämmöisiä, mikä tässä on tämä explanatory models, tämmöisiä niin kuin syy-seuraussuhteisiin keskittyviä tulkintoja, mutta tässä artikkelissa nämä kirjoittajat korosti sitä, että aika usein ne on paljon mutkikkaampia tai vähän erityyppisiä, että se ei ole niin kuin ainut tapa, millä ihmiset yrittää selittää oireita. Ja tämähän voi koskea siis niin psyykkisiä kuin fyysisiäkin sairauksia. Hyvin usein ihmiset rupeaa pohtimaan, kun he sairastuvat, että mistä tämä voisi johtua, tai oliko siinä edeltävästi jotain erityistä, ja onko jollain muulla ollut tämmöistä samantyyppistä. Tosiaan tämä ensimmäinen on tämmöinen vähän niin kuin, että ihmiset hahmottaa, että oli joku syy ja siitä, tai joku asia ja siitä seuraus tämä oireilu tai häiriö. Tuossa toi mun esimerkki on semmoinen, se oli semmoinen tilanne, jossa mä olin itse asiassa vaan semmoisella konsultaatiokäynnillä, mä olin vaan yhdessä yhteistapaamisessa, siellä oli semmoinen nuori aikuinen, jolla oli tosi vaikea psykoosisairaus tai näin ajateltiin, hän oli ollut hirveän paljon pitkiä osastohoitoja ja se toipuminen oli ollut hidasta ja oikein se kuntoutus ei lähtenyt käyntiin, hän oli just vasta siirtynyt sitten aikuispsykiatrialle ja siellä toivottiin jotenkin sit myös semmoista psykoedukaatiota perheelle ja potilaalle ja siinä sitten, kun keskusteltiin niistä ongelmista, siinä oli perheenjäsenet aktiivisesti äänessä ja sitten mä kysyin, niin kuin yleensä aina sitten kysyin jossain vaiheessa, no mitä te ajattelitte, että kun te olette paljon pohtinut tätä, että mistä nämä voisi niin kuin johtua. Ja he olivat vakuuttuneita, että se liittyy tämmöiseen koulun vaihdokseen, että tämä poika oli joutunut semmoiseen kouluun, jossa hän ei oikein pärjännyt eikä viihtynyt, ja siitä tämä alkoi. Se oli ihan totta, että se ajoittui niin kuin siihen, ja mä ehkä itse ajattelin, että hän olisi varmaan joka tapauksessa sairastunut, että se nyt ehkä sattukin ajoittumaan siihen, tai se oli sitten semmoinen viimeinen stressitekijä siinä, mutta se oli tosi mitenkin hyvä lähtökohta semmoiselle psykoedukaatiolle. Mietittiin sitten tämmöistä stressihaavoittuvuusmallia, jonka kautta oli helppo lähestyä, kun oli itse nimennyt tämmöisen selkeän stressitekijän. Sitten on tämmöisiä prototyyppejä, että tulee mieleen joku, että on kuullut tai nähnyt joku läheinen tai muu on kokenut tämmöisen samantyyppisen tilanteen ja mielletään, että kyse on niin kuin samasta. Tuo mun esimerkki on semmoinen, se oli semmoinen nuori potilas, joka oli aika paljon käynyt meillä, mäkin olin häntä monta kertaa tavannut ja sitten yksi kerta hän sanoi, että nyt hänen täytyy kertoa yksi semmoinen juttu ja se oli hyvin semmoinen värikäs ja pitkä kertomus, se oli sitten jo niin pitkä, että tulkinkin täytyy lähteä, mutta ei se mitään, hän jatkoi sitä suomeksi ja sitten välillä hän piteli päätään, kun sitä oli niin kuin tuskallista kertoa, mutta hän kertoi niin kuin lapsuudesta semmoisen kokemuksen, kun hän oli joutunut käsityksessä mukaan tämmöisen Jinnin valtaan ja mitä kaikkea siitä oli seurannut ja miten sitä oli yritetty parantaa ja miten se edelleen vaikutti häneen ja se oli tosi mielenkiintoinen juttu, mutta siinä jotenkin hänellä oli just tämmöinen prototyyppi mielessään, että yhdelle sukulaispojalle oli käynyt samalla tavalla ja hän ei saanut näitä, että hänen tapauksessaan sukulaiset oli hyvin nopeasti tajunnut, mistä on kyse ja siinä oli sitten heti niin kuin aloitettu se koraniluku ja seuraavan päivänä viety sheikille, mutta tämä toinen oli jäänyt niin kuin pysyvästi tämmöiseen tilaan ja hän liitti, että kyse täytyy olla niin kuin samasta ilmiöstä. Sitten joskus on tämmöisiä vähän mutkikkaampia ketjureaktioita tai tämmöisiä ja ihmiset ei itsekään välttämättä ajatella, että nyt suoranaisesti niin kuin olisi syy seuraussuhteessa, mutta jotenkin liittää semmoisen niin kuin tapahtumaketjun. Ja tuo esimerkki on semmoinen potilas, joka oli käynyt kaikilla eri erikoisaloilla. Hän oli siis hyvin paljon tutkittu ja hänellä oli semmoisia todettuja somattisia sairauksia. Sitten oli vähän tämmöisiä selittämättömiä niin kuin fyysisiä oireita ja paljon oli neurologialla erityisesti tutkittu. Sitten kun hän tuli, niin hän varmaan tunnin kertoi yksityiskohtaisesti erilaisista oireista ja sitten kun pääsi kysymään, että no mitä, että kun näitä on näin paljon ja sä oot näitä näin paljon pohtinut, mitä sä ajattelet, mistä ne johtuu, niin sitten hän rupesi itkemään, hän sanoi, että no siitä kun isä kuoli ja sitten hän kertoi, että miten se oli jotenkin, se olikin sitten semmoinen niin kuin ikävä tilanne, missä häntä oli syyllistetty, hän oli kokenut syyllisyyttä ja sitten hän kertoi, että miten siitä alkoi nämä vastoinkäymiset, eikä hän nyt varsinaisesti ajatellut, että isän kuolema aiheuttaa vaikka puheenvaikeuksia, mutta jotenkin
siitä alkoi semmoinen vastoinkäymisten ketju. Ja se oli jotenkin jännä, että sitä ei ainakaan ollut kirjattu mihinkään aikaisemmin, en tiedä, eikö koskaan kukaan ollut kysynyt häneltä, mitä hän sitten itse ajattelee tästä syystä. Eikä se nyt suoranaisesti auttanut parantamaan potilasta, mutta se jotenkin avasi sitten ehkä vähän erilaisen keskusteluyhteyden tai toi uudenlaista ymmärrystä siihen hänen tilanteeseensa. Sitten tämmöinen yksi käsite, mikä mä ajattelin, että on hyvä, kun puhuu kulttuurisesta haastattelusta, niin tuoda esiin. Tämä on, varmaan voidaan puhua monilla nimillä, psykiatri ja antropologi Arthur Kleinman on käyttänyt tämmöistä category fallacy-käsitettä siitä ongelmasta, mikä meillä on, kun me tykätään luokitella asioita. Se tietysti helpottaa paljon, kun hahmottaa erilaisia ilmiöitä sillä tavalla, että luokittelee niitä, mutta siinä on sitten semmoinen harhan mahdollisuus, kun on ilmiöitä, jotka ei oikein sovi niihin luokkiin, ja helposti sitä niin kuin lähtee sit siitä tutusta luokituksesta käsin tarkastelemaan uusiakin asioita, ja silloin voi joskus mennä vähän ohi se, että mikä on, jos nyt ajattelee psyykkistä oireilua, että mikä oikeastaan on se oireen merkitys tässä kontekstissa, kun on jotenkin ne tutut lasit päässä, vähän puhutaan, jos on vasara, niin kaikki ongelmat näyttää nauloilta, niin kuin sen tyyppinen ongelma, että varmasti itselle käy tätä samaa, että jos joku alkaa puhua väsymyksestä ja surusta, niin sitten alkaa semmoinen masennusoireellista pyörimään itsellä mielessä ja alkaa kysymään niin kuin sen mukaan, tai jos joku puhuu äänien kuulemisesta, niin herkästi sitä rupeaa miettimään, että onko tämä nyt psykoottinen, ja alkaa kysyä sitten sen tyyppisiä kysymyksiä, että vahvistaako tämä nyt tätä hypoteesia. Ja on sitten esitetty, että ehkä yksi tapa, millä tätä voisi niin kuin pois semmoisesta jotenkin häiriö- ja diagnoosikeskeisyydestä, että tämmöiset kulttuuriset idiomit voisi olla ehkä parempi tapa tavoittaa semmoiset paikallisesti jaetut ja tunnetut ilmiöt. Ja näitä varmasti on kaikissa ympäristöissä, ja joskus ne on vähän samantyyppisiä kuin jotkut psykiatriset häiriöt, mutta ne ei välttämättä mene ihan yksi yhteen niiden kanssa. Tässä on joitakin esimerkkejä. Toi liikaa ajattelu on semmoinen, mikä mä ainakin tunnistan, että monet potilaat puhuu siitä, että heidän ongelmansa on se, että he ajattelee liikaa. Sitten kun tulee taas semmoinen stressaava tilanne, mä alan ajattelemaan liikaa. Ja sitä on ilmeisesti aika monissa kulttuurisissa ympäristöissä, monissa kielissä on tämmöinen käsite. Siitä oli ehkä viime vuonna vai pari vuotta sitten semmoinen aika mielenkiintoinen katsauskin tästä ilmiöstä, että miten sitä eri maissa käsitetään. Monissa paikoissa se oli semmoinen vähän masennuksen tai jonkun ahdistuneisuushäiriön tyyppinen murehtiminen, mutta sitten siihen liittyy aina semmoisia paikallisia käsityksiä, että mihin se erityisesti liittyy ja mitä siitä voi niin kuin seurata. Ja sitten toi neurastenia on sellainen. Se ehkä onkin osalle tuttu. Se on ollut alun perin tämmöinen niin kuin enemmänkin länsimaisen, eurooppalaisen, amerikkalaisen, ehkä ylemmän keskiluokan häiriö, tämmöinen hermojen heikkous. Mutta nykyisin sitä harvemmin täällä käytetään tämmöistä nimitystä, mutta Kiinassa se on tullut niin kuin suosituksia. Ja se on vähän semmoinen kroonisen väsymysoireyhtymän tai masennuksen tyyppinen tila, jos on fyysistä ja psyykkistä uupumusta, mutta sielläkin tämä Kleinman on erityisesti tutkinut sitä, hän on todennut, että siihenkin usein liittyy tietynlaisia sosiaalisia tekijöitä, että ne on usein tämmöisiä kulttuurivallankumouksesta selvinneitä, jotka kärsii sitten neurasteniasta. Amok on semmoinen Malesiassa ja Indonesiassa siellä suunnalla niin kuin tunnettu ilmiö, tämmöinen, missä joku miespuolinen henkilö tulee yhtäkkiä, saa tämmöisen kohtauksen, että hän alkaa niin kuin muuttua hyvin väkivaltaiseksi ja saattaa tappaa jonkun, ja siinä on sitten erilaisia selityksiä jostain tiikerin hengistä ja muusta. Ja sitten usein ne on ilmeisesti tällaisia tilanteita, jossa tämä mies on joutunut jotenkin yhteisössä häpeälliseen asemaan. Ja tämä voi olla semmoinen kunnianpalautusyritys, tai sitten se voi päättyä myös itsemurhaan. Ja se on, ne on tämmöisiä maita, joissa itsemurha on niin kuin ehdottomasti kielletty ja ei hyväksytty asia. Että tämmöisiä niin kuin tunnetaan. Joskus sanotaan, että se on vähän nyt asioiden eksotisoimista, että puhutaan tämmöistä ja semmoista kulttuurisidonnaista oireyhtymätermiä on niin kuin kritisoitu, mutta tämmöisiä joka tapauksessa on, että yhteisössä kaikki tietää. Mä oon yrittänyt miettiä, että mitkä Suomessa sitten voisi olla semmoisia
niin kuin kulttuurisia idiomeja, miten ehkä loppuunpalaminen on semmoinen, mikä aika moni niin kuin tunnistaa, että et mistä on kyse, että siihen liittyy joku liiallinen työnteko tai liian kovat vaatimukset, joka johtaa vähitellen niin kuin uupumiseen. Ja se ei välttämättä, ihmiset ei tarkoita mitään tiettyä psykiatrista häiriötä. Sitten hiljattain oli joku lehtijuttu, jossa joku puhui loppuunpalamisesta ja sitten kävi ilmi, että hän oli sairastunut psykoosiin. Joskus taas ihmiset puhui, että masennus, että se alkoi siitä loppuunpalamisesta. Ahdistus on semmoinen termi, mitä käytettiin antropologi ja lääkäri Mari-Liisa Honkasalon tutkimuksessa. Hän on julkaissut semmoisen kirjan kuin Reikä sydämessä. Hän on tutkinut Pohjois-Karjalassa asuvien ihmisten käsityksiä sydänsairauksista. Siellä yksi tämmöinen termi, jota he usein käyttivät, oli ahdistus, mikä ei ollut vain semmoista fyysistä tai psyykkistä ahdistusta, siis myös sitä, mutta myös semmoista vähän jotenkin semmoista huono-osaisuutta ja epäoikeudenmukaisuutta, mitä kokee, että Pohjois-Karjalassa ihmiset on paljon kokenut. Mä ajattelin, että nämä saattaisi olla semmoisia, mitä voisi ajatella, että on meidän semmoisia kulttuurisia idiomeja. Joo. Niin. Niin, varmaan näin. Joo, joo. Kyllä. Hyvä, mutta tämä oli nyt niin kuin, vaan jotenkin, mä ajattelin, että täytyy jotain tuoda taustaksi vähän siitä, että tajuu, että minkä takia, mitä tällä kulttuurisella haastattelulla niin kuin haetaan, minkä tyyppisiin ilmiöihin yritetään päästä niin kuin kiinni. Ja sitten tästä itse haastattelusta. Tässä on niin kuin, tämä ei ole mikään semmoinen checklist, niin kuin joku psykiatrinen oirekysely, vaan tämä on nimenomaan niin kuin, kerätä laadullista tietoa, ei mitään oireiden määrää tai vaikeusastetta. Ja korostetaan sitä potilaan tai asiakkaan asiantuntijuutta, sitä, että hän saa kertoa, että mitä juuri hänelle se ensinnäkin se sairaus tai ongelma tarkoittaa ja ne kulttuuriset tekijät tarkoittaa. Ja tavoitteena on, että se parantaa sitä hoitosuhteen laatua, niin se mun mielestä usein onkin, koska siinä se nimenomaan se potilaan asiantuntijuus korostuu ja se luottamus kasvaa jotenkin. Ihmiset yleensä suhtautuu hyvin siihen, että ollaan tämmöisistä asioista kiinnostuneita ja siinä se ymmärrys lisääntyy. Ja sitten toisaalta ihan tämmöinen, niin kuin, jos ajattelee diagnostiikkaa, niin sitä on yleensä helpompi niin kuin tarkentaa, kun on tämän tyyppistä tietoa kerätty. Näitä on siis erilaisia, että ei ole vaan mitään yhtä kulttuurista haastattelua. Esimerkiksi Hollannissa mä tiedän, että heillä on ainakin pari semmoista eri työryhmää käyttää vähän omaa haastattelua ja sitten on varmasti monissa maissa omia versioita. Amerikassa käytetään, meillä on se ICD-tautiluokitus, heillä on psykiatriassa tämä DSM ja siinä se oli tämmöisen DSM-manuaalin liitteenä ensimmäistä kertaa siinä edellisessä eli nelosversiossa, mutta se ei ollut mikään kauhean niin kuin valmis haastattelu, vaan se oli semmoinen niin kuin ehdotus semmoisista teemoista, mitä olisi hyvä käsitellä. Ja sitä ehkä vähän kritisoitinkin siitä, että ei siitä ole kauheasti käytännön hyötyä, että pitäisi olla jotkut ohjeet ja kysymykset, että ei kukaan ota semmoista vaan semmoista hahmotelmaa niin kuin käytännön työhön. Sen pohjalta ruotsalaiset teki semmoisen oman haastattelunsa, he lisäsivät siihen sitten vielä tämmöisen maahanmuuttoon liittyvän osion. Ja tämä sitten käännettiin, tähän Tapio viittasikin omassa luennossaan, eli Tapio ja muut sitten psykiatriyhdistyksen transkulttuurisen jaoksen ja jäsenet käänsi tämän sitten niin kuin sen ruotsalaisten haastattelun ja sen manuaalin suomeksi. Ja nämä on molemmat saatavissa, tai niistä molemmista on ollut paperiversio, että mä en tiedä onko sitä suomenkielistä enää saatavina, mutta PDF-nä se löytyy. Esimerkiksi jos vaan googlaa kulttuuri- ja psykiatrinen diagnostiikka, niin se tulee sieltä kyllä nopeasti. Ja vaikka se on tavallaan se vanha versio, niin se ei ole missään määrin vanhentunut, tai että se tieto on edelleen ihan pätevää ja ne kysymykset on edelleen hyviä. Se on vaan aika pitkä, että jos sitä lähtee niin kuin käytännön työssä tekemään, niin siihen helposti menee useampi vastaanotto, mutta siitä voi myös valita haluamia osioita tai ottaa poimia sieltä vain joitakin kysymyksiä. Ja se on ihan hyvä se johdanto, mikä siinä niin kuin on. Siinä on paljon semmoista ihan yleistietoa jotenkin tämmöisestä kulttuuristen tekijöiden merkityksestä.
Tässä on joitakin tutkimuksia, missä on sitten katsottu, että mitä hyötyä tämän kulttuurisen haastattelun käytöstä on. Tämä on semmoinen kanadalaisten tutkimus. Täytyy sanoa, että tämä on nyt semmoisesta Montrealista McGill-yliopiston semmoisesta transkulttuurisen psykiatrian keskuksesta. Et vaikka he sanoivat, että tämä oli nyt tämä kulttuurinen haastattelu, joka sitten oli tässä keskeinen, niin heillä on hirveän pitkä kokemus ja heillä on kaiken maailman kulttuuritulkit siellä käytössä. Et ehkä tähän nyt liittyy muukin kuin pelkästään nämä tietyt kysymykset, mutta joka tapauksessa tämmöinen, heillä on semmoinen systeemi, että sinne voi ohjata niin kuin arvioon potilaita perusterveydenhuollosta ja muualta psykiatrialta ja myös muualta kuin terveydenhuollosta ja he antaa sitten semmoisen aika lyhyen ihan, se on muutamia tapaamisia tämä arvio antaa niin kuin sitten nimenomaan näistä kulttuurista näkökulmasta sitten arvionsa ja suosituksensa. Ja tässä tutkimuksessa he olivat katsoneet joltain tietyltä ajalta arvion tulleita potilaita ja he keskittyivät tässä jutussa nimenomaan näihin psykoosidiagnooseihin ja katsoivat, kuinka moni niin kuin muuttui semmoisista, jotka tuli psykoosidiagnoosilla tai kävikö sitten toistepäin. Ja tietenkään me ei voida nyt sanoa, että nämä heidän antamat diagnoosit olivat niin ehdottoman oikeat, mutta tämmöisiä ei kuitenkin pääty tässä, että jopa puolet semmoista, joita se lähettävä taho oli arvioinut psykoottisiksi, niin sitten kun tehtiin tämmöinen arvio kulttuurisesta näkökulmasta ja käytettiin tätä kulttuurista haastattelua, niin sitten he saikin jonkun muun diagnoosin ja aika usein se oli tämmöinen traumaperäinen stressihäiriö tai masennus. Joissakin harvoissa tapauksissa kävi näin, että toistepäin, että tuli muulla diagnoosilla ja sitten todettiinkin psykoottiseksi. Tämä oli toki pieni aineisto. Tästä on, mulla ei ole sitä tässä, mutta siitä on ihan mielenkiintoinen semmoinen jatkojuttu, semmoinen laadullinen juttu, missä he tarkastelivat sitä päätöksentekoprosessia, että mikä sitten vaikutti siihen niin kuin, tai millä tavalla he sitten teki sen päätöksensä nimenomaan tämän psykoottisuuden suhteen. Sitten tässä on Ruotsista yksi tutkimus, jossa tämä oli sitten enemmän semmoinen mielialahäiriöpoliklinikkatyyppinen paikka, jossa oli kaksi, muistelisin, että nämä olivat molemmat lääkäreitä, nämä klinikko A ja B, ja toinen teki sellaisen tavanomaisen psykiatrisen arvioit vapaamuotoinen haastattelu ja sitten tämmöinen strukturoitu diagnostinen haastattelu, SKID. Sen jälkeen sitten tämä toinen kliinikko teki tämän kulttuurisen haastattelun, ja sitten kun molemmat arviot oli tehty, niin sitten keskusteli niin kuin näistä löydöksistään tai siitä, että mitkä asiat siellä oli noussut esiin. Siinä sitten suurin osa diagnooseista muuttui, suurin osa muuttui jopa merkittävästi sen jälkeen, kun he olivat kuulleet tätä kulttuurisen haastattelun tulosta. Ja aika usein tässäkin oli se traumaperäinen stressihäiriö, mikä nousi, että vaikka siinä SKID-haastattelussa on semmoinen kohta, se on aika pitkäkin osio PTSD:stä, mutta kun se alkaa sillä, että onko se ollut tämmöisiä merkittäviä traumatapahtumia, niin hyvin usein potilaat sanoo tässä, että ei ole ollut mitään sellaista, sitten sitä osiota ei käydä, vaan sitten mennään niin kuin seuraavaan osioon. Mutta sitten kun he saisin kulttuurisen haastattelun yhteydessä kertoa tilanteesta, niin aika monella sitten joku merkittävä traumakokemus nousi esiin ja se muutti sitten sitä arviota. Ja itse asiassa SKID-haastattelu osoittautui aika turhaksi, että vaan se oli muistaakseni toi kaksisuuntainen mielialahäiriö, jossa se siitä tuli jotain oleellista tietoa, että sieltä nousi semmoisia maniajaksoja ja se vaikutti siihen diagnoosin muutokseen, mutta muuten sille ei niin kuin, sille SKIDauksella ollut oikeastaan merkitystä. Tässä sitten kysyttiin näiltä klinikoilta, että mikä sitten muutti sitä käsitystä, minkä takia he sitten muutti mielipidettään siitä diagnoosista, että mikä siinä oli keskeistä, niin tämmöisiä sieltä nousi esiin, että just näet, että sieltä tulikin sitten joku keskeinen traumakokemus tai muu tämmöinen oleellinen elämäntapahtuma tai sitten se kuvautukin jotenkin esimerkiksi tämmöinen fyysisenä oireena kuvautunut asia, se saikin niin kuin uudenlaista sisältöä, kun käytettiin tätä haastattelua tai muuten jotenkin se ymmärrys parani siitä potilaan tilanteesta ja sen ongelman luonteesta.
Ja nyt tämä, mitä niin kuin aion käydä nyt yksityiskohtaisemmin läpi, niin se on nyt sitten DSM-vitosessa. Eli toi, mikä oli ruotsiksi ja suomeksi, niin se oli sen DSM-4 kulttuurisen haastattelun tai sen hahmotelman pohjalta tehty. Ja nyt tässä DSM-vitosessa on sitten selkeästi niin kuin strukturoidumpi haastattelu, missä on 16 tämmöistä kysymystä ja niitä varten ohjeet, että miten, mitä, milläkin kysymyksellä haetaan ja semmoisia tarkentavia kysymyksiä. Ja sitten on vielä semmoinen läheisen haastattelu, joka on käytännössä ihan sama kyllä kuin tämä perushaastattelu, se on vaan eri tavalla muotoiltu ne kysymykset, kun ne on niin kuin läheiselle. Ja sitten on 12 tämmöistä joko syventävää haastattelua tai jollekin tietylle erityisryhmälle tarkoitettua haastattelua. Ja tämä on nyt sillä vähän hölmö juttu, että meillä on niin kuin semmoinen suomennos olemassa, mä nyt näytän sitä tässä, mutta se ei ole edelleenkään semmoinen virallinen suomenkielinen versio, ja sen takia me ei olla voitu sitä julkaista, että se on ollut todella hidasta se keskustelu siitä käännösoikeudesta ja käännöksen tarkistamista ja muuta, mutta me nyt odotellaan Amerikasta sitä sopimusta, johon sitten psykiatriyhdistyksen puheenjohtaja voi laittaa allekirjoituksensa ja toivotaan, että se nyt sitten etenisi, mutta että sen takia tämä on nyt edelleen vähän tämmöinen epävirallinen versio. Mutta ja tietenkin meillä on toiveena, että tästä ei lähtisi niin kuin kiertämään semmoisia erilaisia epävirallisia suomenkielisiä käännöksiä, vaan toivotaan, että saataisiin nyt mahdollisimman pian se virallinen käännös ja sitten se jakoon niin, että se olisi kaikille netistä ladattavissa. Se englanninkielinen versio on kyllä ihan vapaasti saatavissa, että se ei ole. Siihen ei tarvitse mitään erityistä oikeutta, kunhan sitä ei käytä kaupalliseen käyttöön, vaan tutkimus- ja potilastyö. Tässä on ne täydentävät haastattelut. Näistäkin me ollaan osa suomennettu, mutta ne ei varmaan ole kellään mitenkään aktiivisessa käytössä. Et osa syventää niitä osa-alueita, mitä tässä perushaastattelussa käydään läpi, ja sitten osa on tuolla esimerkiksi tuo lasten ja nuorten osio, mikä on mun mielestä tosi kiva. Siinä on ihan hyviä kysymyksiä lapsille ja nuorille itselle, ja sitten siinä on semmoinen vanhemmille tarkoitettu haastattelu, lyhyt. Ja sitten siellä on maahanmuuttaja- ja pakolaisosio erikseen myöskin. Tästä ei ole vielä kauheasti nyt sitten tästä versiosta mitenkään kohta läpi, niin semmoista tutkimusnäyttöä, että mikä se hyödyllisyys on, mutta siinä kehittämisvaiheessa siinä oli semmoinen iso kansainvälinen ryhmä sitä kehittämässä, niin siitä kerättiin vähän semmoista kokemusta, että miten potilaat ja työntekijät sen koki, ja se koettiin sekä hyödylliseksi että semmoiseksi käytännölliseksi. Se tosiaan se esimerkiksi ruotsalaisen versio on niin pitkä, että sitä ei välttämättä, että vaikka monet kokee, että se on ihan kiva, niin se voi olla sitten epäkäytännöllinen semmoisessa aika niin kuin kiireisessä potilastyössä, mutta tämä on semmoinen, niin kuin, mikä on ihan käyttökelpoinen. Tästä se niin kuin lähtee. Mä käyn nyt tämän ihan koko haastattelun läpi. Tässä on niin kuin se, tässä on aina mustalla se, joka on tarkoitus lukea potilaalle, ja sitten tuolla mintun vihreällä niin kuin se haastattelijalle tarkoitettu ohjeistus. Ja osa niistä on vähän semmoisia niin kuin rautalangasta väännettyjä, että tarpeettomankin jotenkin yksityiskohtaisia ohjeita, mutta tämän avulla ainakin pääsee alkuun, vaikka ei mitään erityistä koulutusta tämän käyttöön olisikaan. Ja siinä aluksi vähän selitetään, että mikä tässä haastattelussa on ideana, minkä takia tämmöisiä halutaan nyt tänään kysyä, ja korostetaan nimenomaan sitä, että tämä ei ole nyt mikään testi, että olisi oikeita tai väärin vastauksia, vaan tämä on nimenomaan se niin kuin sun oma kokemus, ja siitä ollaan nyt kiinnostuneita. Esimerkiksi kun meidän poliklinikalla suurimmalle osalle varmaan tehdään tämä haastattelu, niin sit se on jotenkin luonteva sanoa, että meillä on tapana tehdä, ja me yleensä tehdään jo siinä, ei nyt ensi käynnillä, mutta ehkä sitten niillä seuraavilla käynneillä, ja sanotaan, että me ollaan kiinnostuneet tämmöisistä asioista ja koetaan, että nämä auttaa meitä ymmärtämään paremmin sun tilannetta, että sopiiko, että kysytään näitä sultakin, eikä kukaan ole kyllä kieltäytynyt. Lähtee niin kuin siitä ongelman määrittelystä, että kysytään, että mikä potilaan itsensä mielestä on se
asia, minkä takia hän nyt tänne tulee. Ja joskus hän potilaat sitten sanoo, varsinkin meille, kun he tulee, on sitten jo aika monen, niin kuin meille yleensä tulee psykiatrista erikoissairaanhoidosta, että he on joka, monessa paikassa käynyt, niin saattaa sanoa vaan, että no tämän masennuksen takia tai joku, että mikä heille on sanottu, että mikä diagnoosi heillä on, mutta tarkoitus on sit tarkentaa sitä tai kannustaa tuomaan nimenomaan se oma käsitys. Että sanoo, että näin onkin, että sulla on masennus diagnosoitu, mutta että kun joskus sitten ihmisillä on eri käsitys tai tämmöinen rinnakkainen käsitys, että mitä sä itse ajattelet, mikä on se sun mielestä se ongelma. Ja sitten ajatuksen on käyttää niin kuin sitä, jos potilas sanoo, että se on päänsärky, niin sitten käytetään koko tämän haastattelun ajan sitä termiä päänsärky, tai jos hän sanoo, että yksinäisyys, niin sitten käytetään sitä. Ja tässä myöhemmissä kysymyksissä on usein laitettu sellaisiin hakasulkuihin ongelma, niin se on tarkoitus korvata sitten sillä potilaan tässä alkuvaiheessa nimeämällä ongelmalla. Ja se ei tosiaankaan tarvitse olla mikään psyykkinen oire. Ja sitten siinä kysytään sitä, että miten kuvaat sitä muille. Siitä saa usein ihan hyvän kuvan sen ongelman luonteesta, että miten sitä niin kuitenkin siinä yhteisössä käsitellään. Sitten se, että mikä huolestuttaa eniten, ja se on joskus yllättävää, koska jotenkin itse saattaa ajatella, että joku toinen asia siinä on paljon niin kuin, hankalampi tai stressaavampi, mutta se sitten yllättäen potilaalle itselleen se voi olla jotain aivan muuta, joku muu puoli siinä ongelmassa. Sitten tämä on nimenomaan se, mitä kävinkin tuossa aikaisemmin, jotenkin tämä oireiden tulkinta ja nämä syyt, niin se on mun mielestä semmoinen tosi mielenkiintoinen, ja mä ajattelin, että vaikka ei käyttäisi tätä haastattelua kokonaisuudessa, niin silti kannattaisi aina niin kuin jossain vaiheessa kysyä tätä, mitä sä arvelet, että mistä tämä johtuu, koska kyllä lähes kaikki ihmiset on pohtinut, että mistä tämä oikein johtuu, ja monet on jotenkin niin kuin helpottuneita, kun sitä kysytään, ja joillain on useita eri teorioita, että mitä kaikkea tämän taustalla voisi olla. Joskus on ilmastoon liittyviä syitä, joskus on johonkin sosiaalisiin suhteisiin liittyviä syitä. He on paljonkin käynyt sitä pohdintaa ja keskustelee mielellään niistä syistä. Ja siinä jotenkin pääsee, että se on joskus hoidon suunnittelun kannalta keskeistä nimenomaan tämän ymmärtäminen, että minkä luonteiseksi ongelmaksi potilas sen mieltään ja mikä merkitys hänelle tällä on. Sitten kysytään vähän sitä sosiaalisen verkoston näkemyksiä. Hän joskus ei täsmää ollenkaan sen potilaan oman käsitysten kanssa, mutta niistä on myös tärkeä keskustella. Sitten keskustellaan vähän tämmöisistä ongelmaa helpottavista tekijöistä ja sitten toisaalta tämmöisistä kuormittavista tekijöistä, että onko joku asia, joka tätä mahdollisesti pahentaa tätä sun ongelmaa. Ja jos ei potilas tuo mitään esiin, niin sitten voi tarjota tässä esimerkiksi, että no joskus saattaa olla näin, että on perheessä jotain tai koulussa tai joutuu kokea syrjintää, että joskus sitten potilaat tarttuu niihin ja sanoo, että no itse asiassa näin on munkin kohdalla. Ja niin kuin näette, niin varsinkin tässä alussa näin ei ole mitenkään ihmeellisiä nämä kysymykset, että näissä olisi jotain aivan niin kuin erityistä, ettei kukaan mukaan voisi keksiä tämmöisiä itse. Mutta nämä on mun mielestä semmoisia niin kuin hyvin muotoiltuja, ei ketään loukkaavia kysymyksiä, ja niiden kautta on helppo päästä liikkeelle. Mutta ei ne ole sinänsä mitenkään niin kuin epätavallisia tai jotenkin aivan erityislaatuiset, ihan semmoisia arkisia, helposti ymmärrettäviä kysymyksiä. Tämä tausta- ja identiteettikohta on ehkä vähän semmoinen haastavampi, että se ei kaikille potilaille hahmotu ihan, että mitä tässä niin kuin haetaan. Ja sitä on vaikea, ja sitten tähän liittyy jotenkin se kielikysymys, että ei aina tiedä, että miten tulkki kääntää sen, ja onko ihan semmoista identiteettisanaa kaikissa kielissä, ja ymmärtääkö kaikki henkilöt, että mitä sillä ehkä niin kuin tarkoitetaan. Mutta joillekin tämä taas voi olla niin kuin erittäin keskeinen asia. Se voi olla etninen identiteetti tai sitten joku muu, esimerkiksi ammatillinen identiteetti. Mä muistan, että jollekin potilaalla esimerkiksi poliisin identiteetti oli se,
se hänelle tosi tärkeä asia, ja se, että hän oli tavallaan menettänyt sen ammattinsa, niin oli se keskeinen kuormitustekijä. Ja sitten tässä on mielestäni siitä ihan hyvä kysymys, että tässä on mahdollisuus vähän semmoisia arkaluonteisempiakin asioita ottaa niin kuin puheeksi, tavallaan antaa luvan puhua niistä. Koska jotkut potilaat ei mielellään tuo spontaanisti esiin etniseen taustaan tai uskontoon tai seksuaaliseen suuntautumiseen liittyviin, mutta kun niitä tässä niin kuin osana tätä haastattelua mainitsee ja tavallaan antaa ymmärtää, että nämä on semmoisia, mitä me kaikilta kysytään, niin se voi olla, että tässä ne niin kuin tulee helpommin esiin kuin sit ihan semmoisessa tavanomaisessa psykiatrisessa haastattelussa. Mutta osa ei koe tätä mitenkään, he ei osaa sanoa tähän mitään, eikä tätä tarvitse sitten niin kuin jauhaa sen enempää. Tässä on sitten joitakin jatkokysymyksiä, mutta jos ei potilas niin kuin pystynyt nimeämään mitään erityistä, niin ei näitä tarvitse käydä läpi tai jäädä niin kuin näihin mitenkään sen tarkemmin jumittua. No sitten on tätä selviytymiskeinoja. Kaikilla ihmisillä on jotain selviytymiskeinoja ja niitä on hyvä nostaa tässä esiin ja niin tunnistaa ja antaa myöskin niistä myönteistä palautetta. Sitten on tämä avun hakeminen. Tämä on mun mielestä myös ihan hyvä kysymys, koska monet ei sitä uskalla tai halua tuoda esiin, että saattaa olla, että tämä ei ole niin kuin ainut virallisen terveydenhuollon yksikkö, missä he asioivat. Voi olla, että heillä on sitten muitakin paikkoja, joista he kysyvät neuvoa kotimaassa tai sitten voi olla täällä Suomessa. Joku, ja tämä on myös sellainen niin kuin hyvä kohta rohkaista tuomaan näitä esiin ja tuoda esiin sitä, että, ei se, ole miten, että se on ihan ok ja niistä voidaan käydä keskustelua. Että se on vaan hyvä tietää, että jos on muitakin avuntarjoajia sit olla mukana tässä. Sitten tämä, että onko ollut niin kuin esteitä avun saamisessa, se on myös semmoinen, mitä osa tuo hyvin aktiivisesti esiin, ja se voi olla heidän keskeinen niin kuin huolenaiheensa, että heitä ei ymmärretä, he ei saa apua. Mutta sitten on semmoisia potilaita, jotka ovat kohteleet ja aina sanoo, että kaikki on ihan hyvin ja olen saanut ihan hyvää hoitoa. Mutta sitten kun sitä aktiivisesti kysyy, että onko joskus ollut hankalia tilanteita tai voi mainita näitä esimerkkejä, että joskus on syrjintää tai sitä, että ei ymmärrä tätä sun kieltä tai taustaa, että onko tämmöisiä joskus ollut, niin aika monet sitten tässä kohtaa kehtaa niitä sitten tuoda esiin. Se jotenkin tapahtuu sillä lailla syyllistämättä. Ja sitten siinä on yksi osio sitten tavallaan tästä niin kuin sen hetkisestä hoitosuhteesta, että mitä sä nyt tässä tilanteessa koet, että sä tarvitset tai mitä sun perhe ajattelee, että sä olisi sulle kaikista hyödyllisintä. Ja sitten kannustetaan, tämä on tietenkin aina vaikea, että haluuko tuoda sitten tämän hoitavan henkilön kuulen esiin näitä ongelmia, mutta siihenkin kannustetaan, että jos tässä on ollut nyt jotain niin kuin väärinymmärryksiä tai ongelmia, niin tuo ihmeessä niitä esiin ja annetaan ymmärtää, että tämmöisiä voi olla, eikä ne niin kuin johda mikään sanktion tai hoitosuhteen katkeamiseen. Tämä on niin kuin se haastattelun, sen perushaastattelun 16 kysymystä. Ja niitä voi käyttää, siis voi mennä tässä järjestyksessä ja voi lukea vaikka ihan sanasta sanaan, mutta tämä ei ole semmoinen niin tiukka strukturoitu haastattelu, että niitä voi myös sitä järjestystä muuttaa tai voi paneutua johonkin tarkemmin ja jättää taas jonkun toisen kysymyksen välistä ja niitä saa uudelleen muotoilla. Ja usein ehkä tulkin kanssa joutuukin sitten uudelleen muotoilemaan, että ne varmasti tulee ymmärretyksi, että tätä saa käyttää hyvinkin joustavasti. Esimerkiksi siinä lasten ja nuorten osiossa erityisesti kannustetaan siihen, että valitsee semmoiset sen haastateltavan kehitystasolle sopivat kysymykset, että ei tarvitse mennä, jos on niin nuori lapsi, niin sitten käydä niitä selkeästi nuoruusikäisille tarkoitettuja kysymyksiä läpi. Että tämä ei mene mitenkään pilalle, jos tätä käyttää sillä joustavasti tai vaan osittain.
Tässä on sitten, että milloin sitä kannattaa käyttää. Siihen ei varmasti ole mitään, että vaikka joka potilaan kohdalla, eikä tämä ole välttämättä vain maahanmuuttaja potilaille tarkoitettu tai jotenkin niin kuin erilaisesta kulttuurista ympäristöstä tuleville kuin mihin on itse tottunut, vaan ihan kenelle tahansa, että ihan hyvin näitä voisi suomalaissyntyisiltäkin potilailta kysellä näitä samoja kysymyksiä joskus ehkä kannattaisikin. Että mä olin Tukholmassa yhdessä tähän liittyvässä koulutuksessa, niin siellä esimerkiksi yhdellä psykoosipolilla he sanoivat, että he tekevät nykyisin kaikille ihan sama, mistä potilas on kotosi ja koki sen hyödylliseksi. Ja se sanoi erityisesti, että kun se on muuten se arvio ja hoito on niin semmoista häiriökeskeistä, keskittyy siihen psykoosisairauteen niin häiriönä ja niiden oireiden lievittämiseen, niin sitten jotenkin koki, että tämä haastattelu tuo semmoista enemmän sitä sairauskokemusta esiin ja paljon niin kuin monipuolisemmin tuo sitä ymmärrystä ja uudenlaista yhteistyötä, ja sen takia he teki sen ihan lähtömaasta tai etnisestä taustasta riippumatta. Mutta ehkä tämä voi olla erityisen hyödyllinen silloin, kun on tämmöisiä diagnostisia ongelmia, että ei oikein ymmärretä, että minkä tyyppisestä oireilusta on kyse tai mikä näiden oireiden merkitys on tai jotenkin se oireiden haitan arviointi on vaikeaa, tai sitten jos siinä on jotain erimielisyyksiä siinä hoitosuhteessa, erilainen käsitys siitä häiriöluonteesta tai haitasta tai siitä sopivasta hoidosta. Tai sitten tämä niin sanottu hoitoon sitoutuminen, että potilas ei ole halukas tulemaan hoitoon tai ei jättää paljon käyntejä väliin tai muuta, niin tämä voi jotenkin tuoda sitten, auttaa keskustelemaan siihen liittyvistä ongelmista ja parantaa sitä luottamusta. Tätä voi käyttää hoidon eri vaiheissa. Meillä on semmoinen tapa tosiaan, että meillä on aina, yleensä me tehdään niin, että meillä on ensikäynti sairaanhoitajalla ja lääkärillä, ja sen jälkeen on yleensä sairaanhoitajalla joitakin tämmöisiä tutkimuskäyntejä, ja usein tämä kulttuurinen haastattelu sisältyy siihen, ja mä oon kokenut sen ihan hyväksi, etenkin sitten, kun mulle usein jää sitten vähän niin kuin se diagnostinen arvio, niin on tosi kiva, jos joku on kerännyt tämän tyyppistä tietoa ennen sitä, että on siitä elämänhistoriasta hyvä käsitys näistä kulttuurisista tekijöistä, niin on paljon helpompi sitten lähteä tekemään semmoisia ja esittää semmoisia niin kuin psyykkisiin oireisiin liittyviä kysymyksiä. Ja joissakin suosituksissa onkin niin, että olisi hyvä, että jos on nimenomaan tämmöinen diagnostiikkaan liittyvä tilanne, että se olisi sitten se lääkäri, joka vastaisi diagnostiikasta, niin hän tekisi myös tämän kulttuurisen haastattelun. Ja joskus meillä on sellaisia tilanteita, että esimerkiksi sairaanhoitaja ei osallistu ollenkaan siihen arviointiin, ja mä oon tehnyt sitten itse tämän, ja se on tosi niin kuin kiinnostavaa ja kivaa tehdä se sillä tavalla, ja on kiva, kun on päästy jotenkin sen kulttuurisen haastattelun myötä, saatu esimerkiksi päästy yhteisymmärrykseen niistä termeistä, mitä käytetään, ja tietää, mitä potilas tarkoittaa jollain tietyllä käsitteellä, mutta tietenkään se ei aina ole niin käytännöllistä sitten se, tai että kannattaa jakaa sitä työtä työryhmässä käytännön syystä ehkä toisella tapaa, että lääkäri ei aina ehdi niin kuin sit tekemään jokaisen, että kulttuurista haastattelua varsinkin, kun siihen menee kyllä meidän kokemuksen mukaan paljon enemmän kuin toi amerikkalaisten ilmoittama 20 minuuttia. Siis mä en ymmärrä, miten niin kuin voisi, vaikka ei olisi tulkkiakaan, niin päästä nyt kovin montaa noista kysymyksistä läpi. Et joskus ehkä ollaan yhdellä vasta tunnin tai puolentoista tunnin vastaat oli, jos ei ole tulkkia, niin käyty niin kuin jollain tapaa tämä koko haastattelu läpi, mutta usein on kyllä mennyt paljon kauemmin, ja kun usein siinä vastaat on sitten muitakin käytännön asioita hoidettavana, niin ei ehkä sitä koko tuntia voi käyttää tähän. Mut joskus on sitten kanssa tehty niin, että jostain syystä siinä alkuvaiheessa ei ole tehty ollenkaan tätä kulttuurista haastattelua, ja potilas on käynyt ja on siinä selvitelty muita asioita. Esimerkiksi yhden sellaisen tilanteen, jossa potilas oli käynyt meillä jo tosi pitkään, ja se oli aina jotenkin yhtä sekavaa ja hämmentävää ja aina uusia ongelmia, ja sitten me oltiin jo vähän turhautuneita, että kun me ei saada tästä oikein semmoista otetta, ja sitten meidän sairaanhoitaja sanoi, että no mä otan ensi kerralla, että mä otan sen kulttuurisen haastattelun, että jos se niin kuin nyt jotenkin, että pysyttäisiin nyt jossain asiassa. Ja se olikin sitten, vaikka me jotenkin oltiin mielletty, että se on meille jo vanha tuttu potilas, me niin kuin tunnetaan hänen tilanteensa, niin siinä tulikin ihan uudenlaisia
asioita hänestä ja uudenlainen näkökulma. Myös potilas oli tosi tyytyväinen siihen, että nyt ruvettiinkin puhumaan tämmöisistä aiheista. Et sitä ajattelin, että no ehkä se olisi kannattanut ottaa jo aikaisemmin, mutta toisaalta mä luulen, että se ehkä sit voi olla, että siinä ihan alkuvaiheessa olisi saanut kaikkea sitä samaa informaatiota irti. Mutta sitä voi myös tehdä silleen, että vaikka olisi tehnyt se aluksi, niin voi jonkun osion sitten ottaa myöhemmin vielä uudelleen käsittelyyn. Meillä on jotkut potilaat halunnut erityisesti niitä oireiden tulkita ja sitä jotenkin sitä tavallaan selitysmalleja niin käsitellä jopa usean vastaanoton ajan, että se on ollut heille niin tärkeä aihe, niin sitä voi hyvinkin joustavasti tehdä. Totta kai se auttaa, jos saa koulutusta tähän, mutta tämä ei vaadi mitään niin kuin tiettyä spesifiä koulutusta. Ruotsissa on semmoinen Transkulturet Centrum Tukholmassa, joka ihan säännöllisesti järjestää semmoisia päivän ja kahden päivän koulutuksia tämän käyttöön liittyen. Nyt siellä on ollut jo tosi monena vuonna, aina joskus loppusyksystä, loppuvuodesta semmoinen koulutus, joka on tarkoitettu erityisesti työntekijöille, jotka on jo jonkin verran käyttänyt tätä sillä, että voisi niin kuin vaihtaa kokemuksia tämän kehittämisestä ja käytöstä. Mutta on myös ihan semmoisia, vaikka ei olisi koskaan käyttänytkään, niin semmoisia niitä on myös englanniksi siellä tarjolla. Ja ne on todella edullisia, noin joitakin kymmeniä euroja yleensä ne heidän koulutuspäivät. Tässä on sitten lisätietoa. Toi ensimmäinen osoite on se, mistä se nyt löytyy, niin kuin se Amerikan psykiatriyhdistyksen sivuilta se englanninkielinen versio. Siellä on myös ne kaikki täydentävät haastattelut ja läheisen haastattelut ja muut, mutta melkein se löytyy helpommin kuin googlaa Cultural Formulation Interview, niin pääsee kyllä sinne sivulle. Sitten toi toinen on nimenomaan se, josta oli puhetta, se suomeksi käännetty käsikirjamassakin tosiaan kulttuuri- ja psykiatrinen diagnostiikka, niin se nopeasti löytyy kyllä netistä PDF-versiona. Sitten tuossa vaan joitakin tämmöisiä keskuksia, joissa tätä on erityisesti kehitetty ja käytetty. Tosiaan se Tukholman paikka sitten, toi on Montrealissa toi McGill-yliopisto. Siellä on pitkä historia tämmöisestä kulttuuripsykiatriasta ja siellä heidän nettisivuillaankin on paljon erilaista tietoa, mutta myös tästä kulttuurisesta haastattelusta. Ja sitten on toi New Yorkin keskus, ja heidänkin sivulla on esimerkiksi semmoisia videoituja tämmöisiä kulttuurisen haastatteluun liittyvää tietoja, ja muista jokunen semmoinen videoitu haastattelu. Ja sitten toi viimeinen on semmoinen, missä on sellaisia, mä en muista, onko siellä muutakin, mutta siellä on ainakin semmoisia lyhyitä videopätkiä tästä kulttuurisen haastattelun eri osioista. Tosin se on tarkoitettu ehkä käytettäväksi semmoisen yhden manuaalin kanssa, että se on helpompi, jos pystyy seuraamaan sitä, mutta kyllä sitä voi niitä videopätkiä katsoa ihan ilmankin. Sitä se on ehkä vähän amerikkalainen, mutta siitä saa kuitenkin ihan hyvän kuvan siitä, että miten se haastattelu voi edetä, niin noista ainakin löytyy lisätietoja. Ja sitten kun me saadaan toivottavasti tässä jossain vaiheessa se suomenkielinen versio, niin sitten olettaisin, että se löytyisi psykiatriyhdistyksen sivuilta, mutta yritetään siitä sitten tiedottaa sillä, että se tulisi mahdollisimman laajalti tietoon, koska tämä on kyllä mun mielestä ihan hyödyllinen työkalu, ihan sopii varmasti hyvin erilaisissa paikoissa käytettäväksi. Mä nyt ehkä puhuin vähän psykiatrisen erikoissairaanhoidon näkökulmasta, kun olen itse siellä töissä, mutta sopii hyvin muihinkin paikkoihin. Ja tätä on käytetty myös muiden kuin psykiatristen ongelmia. Esimerkiksi mä tiedän, että jotkut kivun hoitoon erikoistuneet yksiköt on käyttänyt tätä, koska samalla tapaa siihen kipukokemukseen liittyy paljon kulttuuriset tekijät ja on hyödyllistä tarkastella sitä ihan samalla tapaa. Ja varmaan sopisi moniin muihinkin ongelmiin. Meille tulee esimerkiksi aika paljon neurologialta. Neurologialla paljon oleita potilaita. Mä ajattelin usein, että olisi hyödyllistä, jos sielläkin olisi tämän tyyppinen haastattelu myöskin käytettävissä. Hyvä. Kiitoksia.